Tänään puhutaan ja tehdään varusteesittely tästä MSR:n Pocket Rocket 2 ja tästä sen Mini Stove Kitistä. Ja tämän videon lopussa niin joku teistä Arvon Keloja Luonnosta -kanavan tilaajista niin voittaa tämän kyseisen tuotteen itselleen. Ja mä laitan tuohon videon yläpuolelle sen varustekilpailu videon ohjeet, niin käyhän katsomassa sen, niin pääset mahdollisesti voittamaan tämän 90€ arvoisen palkinnon. Niin tosissaan tämän pikkusen setin nimi on MSR Pocket Rocket 2 Mini Stove Kit. Ja tää on hyvin pieni ja näppärä ja kevyt peli vaellus- tai retkeilyreissuille. Ja vertailevana tuotteena niin mulla on tämmönen aikanaan XXL:stä ostettu 360 degrees keitin. Tää makso muistaakseni 29,90 ja on ajanut kyllä mun käytössä ihan asiansa oikein hyvin. Tosissaan tää MSR:n Pocket Rocket 2 maksaa siinä 35€ hujakoilla ja sitten tämä Mini Stove Kitti, missä tulee tää kippo ja poltin ja muut mukana, niin tää pyörii siellä 90€, ehkä vähän alapuolella. Sitten jos mennään näihin polttimien spekseihin, niin tää 360 degrees keitin, niin tää painaa 100 grammaa ja lupaa litran veden keittoajaksi 3,5 minuuttia. Ja sitten tää MSR Pocket Rocket 2 vastaavasti, niin se painaa itse se poltin 73 grammaa, eli on hieman kevyempi ja pienempi muutenkin se poltin. Ja lupaa saman keittoajan 3,5 minuuttia menis litran keittämiseen aikaa. Ja tosissaan sitten tää koko MSR:n Pocket Rocket 2 Mini Stove Kit, niin tää painaa kaikkinensa 259 grammaa. Ruvetaanhan laittamaan pelit ja vehkeet kuntoon, niin päästään testaamaan. Mä en keitä litraa vettä, vaan tämän kipon verrallisen ja sitten verrataan niitä sitten keskenään, että kumpi on nopeampi sitten lopun peleissä keittää. Vai ovatko yhtä nopeita niin kuin luvataan. Ja tosissaan tässä Mini Stove Kitissä on se hyvä, että kaikki menee tänne samaan purkkiin. Tässä on erikseen sitten vielä tällainen kippo, mihin käytetään sama kansi. Ja sitä voi käyttää sitten ruoan kypsentämiseen tätä kippoakin, jos sulla on jotain valmis ruokajuttu. Mitä muuta täältä paljastuu, niin täältä löytyy itse poltin. Pieni tällainen kahvasarja, minkä pystyy nostamaan sitten tämän. Ja tosissaan sinne menee tällainen kaikista pienin kaasupurnukkakin tänne sisään. Niin koko setti, mitä tarvit, niin mahtuu tähän pieneen purnukkaan. Sitten tosissaan en ottanut nyt tähän erikseen mitään purnukkaa, mutta täällä on itse poltin. Ja jos verrataan nyt näitä keskenään näitä polttimia, niin näissä ei sinänsä kokoeroa hirveästi ole, kun nämä on auki. Et niin kuin näette, niin ne on aika lailla samankokoiset kyllä kummatkin. Ihan sama, mistä suunnasta niitä sitten katsookin. Mutta se, mikä tässä Pocket Rocket 2 on parempaa, niin on tää tukien sijoittelu, eli nämä taittuu nämä tuet tälleen tänne sivuille, niin sitten sen koko eron huomaa aika lailla. Että tällaista
tätä poltinta on turha yrittää sitten tunkea näin pieneenkin. Että se muutaman 10 gramman heitto ja tää fiksumpi suunnittelu näissä tukijaloissa niin tekee siitä varmasti paremman, ainakin näin käytännössä, mutta katsotaan sitten se keitto aika erikseen. Mut siinä olisi setit valmiina ja laitetaan ensin vaikka tämä 360 degrees töihin ja sen jälkeen sitten verrataan sitä tähän näin Pocket Rocket 2. Ja tosissaan tämä Mini Stove Kitin kippo on 0,75 litraa, eli täytetään tuohon 0,5 litran rajaan, niin lyödään siitä vedet kippoon ja ruvetaan hommiin. Ja sit lähdetään. Kippo tulille. Tää on hyvä nyt tehdä tällainen testivideo. Mullakin aina keräytyy näitä puolivajaita kaasupulloja, niin saa nyt näitä hyödyntää. Hyvä aikaa ottaa vähän pissejäkin. Olisi 3,5 minuuttia mennyt, mikä piti olla tonkin keittoaika sille litralle vettä. Vähän sieltä jo höyryä nousee, mutta ei kyllä vielä voi sanoa kiehumiseksi. Nyt aletaan olla jo lähellä. 4,5 minuuttia mennyt. Ja nyt kupliin, niin sovitaan, että se on 5 minsaa. Se on meidän aika 360 degrees keittimelle puoleen litraa. Että ei lähellekään kyllä sitä, mitä luvattiin. Eli piti 3,5 minuuttia mennä litra, mutta en tosissaan tiedä, kun toi pullo on vajaa, että vaikuttaako se. Hirveesti ei tuule ainakaan, että se ei ainakaan voi olla syy siihen. Nyt kaadetaan vedet pois tästä näin. Itse asiassa mä teen kaakaon tästä näin itselleni ja sitten annetaan sen kipon jäähtyä ja laitetaan samaa kylmää vettä sinne ja tehdään sama sitten Pocket Rocket 2. Se mikä tosissaan on hyvää tässä Mini Stove Kitin kipossa, niin tässä on tällaiset muovireunukset tässä ylhäällä, niin tätä pystyy käsittelemään aika hyvin, vaikka tää on kuumakin. No niin, nyt on kaakaat juotu ja testi numero 2, eli Pocket Rocket 2. Ja kippo on viilentynyt, laitetaan sinne saman verran 0,5 litraa vettä ja tehdään sama testi sille kuin tolle 360 degreekselle. Sit lähtee. Reilu kisa kummallekin. Samat hommat vedetään Pocket Rocket 2:nenkin mahdollisimman kovalle ja katsotaan miten se pärjää. Kyllä siitä tälleen nopeasti tunnistellen, niin tuntuisi kovempi hönkä lähtevän kyllä. Mut sehän ei kerro vielä mitään asiasta. Ja toikin on, kertokaa jos joku tosissaan tietää, että mikä on se hyvä suhde pitkällä vaelluksella. Kannattaako keittää nupit kaakossa, hanat täysillä mahdollisimman kovalla, vai vähän hiljaisemmalla, että mikä on sen
kaasun kulutuksen kannalta niin kuin paras vaihtoehto. Itse en ole niin paljon testaillut sitä, mutta jos joku tietää, niin kirjoittakaa tuonne kommenttiin, että mikä on se taloudellisen tapa pitkällä vaelluksella käyttää kaasua. Se litran keitto 3,5 minuuttia, niin totta kai siinä on tuulisuojat ja sille optimaaliset olosuhteet siihen, että vaikkei nyt tuulekka, mutta silti se tuulisuoja kuitenkin kohdistaa sitä lämpöä paremmin tuohon purnukkoon tälleen vapaasti. Höyry rupeaa nousemaan 4 minuuttia tähän. Ja kuplia tulee, niin sovitaan, että se on tässä näin. Eli 4 minuuttia ja 30 sekuntia. Eli kyllä toi Pocket Rocket 2 selvästi, niin, tai selvästi ja selvästi, eipä siinä nyt isoa eroa ole, niin voittaa tämän 360 degrees polttimon. Mutta yleisesti, niin jos haluatte taloudellista kaasun kulutusta, niin sit kannattaa tuulisuoja hommata siihen. Niin kaikista ehkä paras on itse tehdä ohuesta tai mahdollisimman paksusta alumiinifoliosta vaikka sellaisen tuulisuojan, minkä saa sitten tähän näin taiteltua ympärille. Niin se on pieni ja kevyt ja halpa tuulisuojaratkaisu sitten. Mutta tää oli tällainen lyhyt testi. En mä nyt tiedä, onko tää nyt mikään halpispoltin, että kyllähän tääkin parikymppiä maksoi ja on mulla jo reilun vuoden erittäin hyvin ajanut asiansa. Et en missään nimessä voi valittaa tästä näin. Mut summa drum. Pocket Rocket 2, varmasti yksi Suomen myydyimpiä polttimoita ja ei turhaa, kyllähän se vaikuttaa hyvältä peliltä ja kokonaisuudessaan toi stove-kitti, niin hyvin kompakti setti varsinkin tollasille yhden hengen käyttöön pitkillä vaelluksilla, niin tolla jo pussiruokiin laittaa vedet ja kahvit keittelee, niin äärimmäisen hyvä. Mutta tossa vielä ne kilpailun säännöt, eli nyt kun tää video on julkaistu, niin johonkin mun vanhaan videoon laitan ton Keloja luonnosta -kanavan introvideon kortin tonne, että mistä sen ikinä videosta löydätte, niin kommentoikaa tänne videon alle sitä sitten, että mistä videosta ja missä ajankohdassa sitä videota se intron kortti näkyi. Niin sä olet sitten voittaja ja voit laittaa tietosia, yhteystietosia ja muut Kelojen luonnosta sähköpostiin, joka laitetaan kans tähän näin. Sinne tyrkkäät tiedot, niin sulle lähtee MSR:n Pocket Rocket 2 Mini Stove-kitti. Juurikin tämä kyseinen tuote, mikä on noilla YouTuben ensimmäisillä mainosrahoilla ostettu. Tätä konseptia jatketaan nyt sitten niiden mainosrahojen yhteydessä, että sijoitetaan kaikki ansaitut rahat takaisin teihin, koska yhdessä tässä ollaan ja mä haluan rakentaa tästä Keloja luonnosta -kanavasta semmoisen koko Suomen retkeilevän kansan yhteisen jutun. Mut näihin kuviin ja tunnelmiin niin nähdään seuraavien videoiden merkeissä. Moi!